No niin, morjes taas kaikille. Tos homman nimi se, että mä teippaa Fantikin kisan mopoa. Tein tosiaan diili tuommoista Fantikin kilpamoposta kisakäyttöön tossa varmaan kuukausi takaperin. Sen kanssa mennään semmosia endurance-kilpailuita ajamaan. Eli tarkoittaa suomeksi sanottuna sitä, että 6 tunnin kilpailu moponkaan, 50 kuutio maksimitilavuus. Ja Fantikki lähti eesaamaan meitä tähän hommaan mukaan. Nyt lähdetään motonetti etsimään teippiä ja käydään teippaamaan sitä laitetta. Saa nähdä millainen tulee. Ennen kuin tehdään yhtään mitään muuta, niin pikku info tähän väliin. Meidän verkkokaupasta minkä tahansa tangonpehmusteen ostajalle mukaan vanneteippi. Eli kun ostat tangonpehmusteen rätkää, niin voit ottaa vielä vanneteippit sitä mukaan ja pääset laittelee vittu vanteet ja tangot ja kaikki viimeisen päälle mintti. Ei muuta kuin tsekkaamaan ne. Ja se on tosiaan voimassa ainoastaan tämän viikonlopun. Eli jos sä menet vaikka ensi tiistain tilaamaan, niin turha toivo, ei tipu. Että nyt on se hetki. Käyttäkää se. Ei vittu. Siitä sitten vaan. Mikäs perkele se siinä? No niin. Helvetti. Tultiin motonettiin jo tosiaan ja siinä on nyt uutta lippalakki. Fressi gearia. Mikäs sulla on siinä? 6.0. Miettikäs kaikki sitä, että jos VIP Classit olisi myynnissä motonetissa, se näyttäisi hyllyssä täältä. Siltä se näyttäisi. Ei vaan vielä ihan riitä tähän kauppaan, mutta jos se joskus. Jos vielä joskus kaunis päivä. Näillä riittäisi tänne motonetin varastoihin. Vai mitä? Älä lyö saakin. Joo, niitä teippejä. Täällä. Oliko siellä teippejä vai? Oho. Ainakin me tarvitaan logot siihen. Johonkin kohtaan. Sivuun. Sitten me tarvitaan tämmönen sivuun. Tää on väärässä paikassa tää musta. Ei tää tohon. Otetaan semmonen. Mulla on tollanen koto. Tarra on niin perhanasti. No jotta me saadaan hyvä ajoelämys, me tarvitaan myös ajolasit. Käyväs kattois missä niitä on. Vähän ulkoon synkkää, niin otetaan tällaiset vielä. Siinä se saatana on. 99. Äijä ottaa ton. Joo. Osta sä se. Mä otan tän. Ja Sami ostaa noin. Jokaiselle jotakin. Joo. Täällä olisi vielä pipojakin näköjään. Jos jotain sattuu vielä kiitosta olla ulkoon tälle herran vuotena, niin täällä pärjää ulkoon hyvin. Vai mitä? Niin on. Mä en. Sä oot mun lapsi. Se. Niin. Nyt me lähdetään pihalle ja mennään maksamaan ostokset ja lähdetään teippaamaan rätkä. Valokatkaisija. Onko se tuolla? Käydään tsekkaamassa valokatkaisija. Mitä vittua? No niin, vähän valoa elämää. Nyt tosiaan tultiin tämän mopon luokse, jolla on jännän äärellä. Meillä on Fantikki 56 tässä ja se näyttää tältä. Me ollaan sen verran päteviä äijiä, että uudet teipit Bex, koska niistä saa hyvät sapluunat. Uudet teipit lähtee parhaiten veksille, että ottaa vaan ihan rohkeasti reunasta kiinni ja ruopasee tosta noin. Noin nikkäästeen teipit pois.
Hyvin on liimaa perhana. Perhanan perhana. Sitten tuli hetkessä ihan erinäköinen siitä vehkeestä. Mitäs sulla siinä on? Ui 2.1 XXL-nä. Tehtiin yksi tämmönen erikoispainos tästä teipistä, että vettiin VIP-classin logo keskelle. Mutta niinku grafiikkaa, niin jos saatais se johonkin tohon mopediin istumaan. Tää putsaanat muualle. Pitäs. Tämmöstä Surfacea meillä on. Vähän putsataan näin, nikke, haas paperi. Sitten aletaan leikkaamaan tosta reunoja pitkin ja kohta meillä on valmis teippi, mikä on jo muodossaan. Se on kyllä hyvin hauskaa tää teippaaminen siitä, että tää on niin helppoa ja kivaa. Ja mitä äijän mieltä? Joo. Tuu nyt auttaa meitä. Siinä on mun laittava teippi. Se on ehkä vähän pienempi kuin toi Sampan puoli, mut hyvähän se on silti. Sitten seuraavan palasen kimppuu. Siihen vaan liimattiin vanha teippi ja sit sen kun leikataan. Ai että nyt tuli ammattimäsi Eesaama. Tää on lähtulma jo siinä. Jaa. Niin se paljon vaatinut. Kumpas siistin näkönen. Tämä menee aika hyvin. Revi se irti siitä. Lyvää uus. Ja äijä vetää lastan kanssa. Vähän lämpöä siihen nyt. Alkaa teippi antautua. No niin, se olisi muuten valmis, mutta että yhteistyökumppanit kiittää vielä viimeisen kerran, niin vetää vielä tuplat huulee siihen. Semmonen keskelle maskii tietenkin. Tuohon kopan keskelle, niin se on hyvä siinä. Se olisi valmis peli nyt, ei muuta kuin äijät piivalle. Miltä se näyttää? No. Punkanen kyllä haluais ne itelleen, mutta mun mielestä ne voi heittää roski. Niin roski. Niin roski. Onpas sulla makea paita. Oh. Ja pipo, eiku mikä vitu lippalakki. Kiitos ja näkemiin. Samppa vähän voi huonosti. Pitkän viikonlopun jälkeen. Se on ihan siistin näköinen laite tosiaan. Jätkät lähtee sen kanssa vetää Endurance-kilpailuit tossa kesällä ja menkää tsekkaa miten jätkien käy. Ja mopo on tosiaan Fantikin Competitioni 50 kisan mopo. Katsotaan miten lähtee Fantikki käynti. Kai se nyt saatana lähtee. Laakista. Vittu että naukasee! Häh?